Fight Night -iltamassa. 9. matsi seuraavaksi edessämme. Tämä ottelu alle 93 kilon sarjassa, jossa siis kolme erää. This is the ninth match consisting of three rounds. Sinisen kulma to the blue corner. Ammattilaisrekordi 11 ja 1, joista 10 ovat päättyneet ennen täyttä aikaa ja yhden voiton tuomari äänestyksellä. Iskutehosta kertoo se, että vain yksi otteluista siis on kestänyt täyden ajan. With a professional record of 11-1. Of his 11 wins, only one has gone the time limit. And our man tonight won by referee's decision in the one match that did not, or that went to the time limit. From Slovakia, the hard-hitting Kova Lueva Ati. Slovakian herroa vastaan tänä iltana. His opponent tonight. Tonin 30. matsi. 7 matsia M-Challengessa Akselilla USA, Korea. Toni on Suomen kokenein vapaa-ottelija ja ottelee debyyttimatsinsa tänä iltana Shotossa. This match is Tony's 30th bout, ladies and gentlemen. He has had 7 matches between the USA and Korea. Tony is undoubtedly the most experienced MMA fighter in Finland today. And tonight he makes his Shoto debut from Espoo, Finland, Tony